Laitetaanko hyvä kiertämään? Laitetaan arvontaa. Josa keksinyt uusia juttuja. No niin. Joulu saapui meikäläisille ketuajassa. Sain ison sponsorin itselleni. Suomen johtava kamppailuvarustebrändi Cresti lähti tukemaan meikäläistä ja tuli aika massiivinen paketti ja tsekataan vähän, että mitä kaikkea sieltä tuli. Amatöörivaparihanskat, valkoista nyrkkeilyhanskaa, käsisiteitä, reenitekstiiliä, jos jonkinlaista, omat kunnon pistarit on muuten, nää on kyllä kiva näihin lyödä, meillä on salilla näitä ja halusin samanlaiset ja ne tuli. Vähän säkkihanskaa, säärisuojat, sukkamallia, sitten nämä paksummat ja kunnon munarit, kypärä totta kai, ei tule enää arpia. Ja sitten ehkä mitä mä oon eniten odottanut, niin reppu. Tämän mä näin jossain mainoksesta, että oli hyvän näköinen. Tsekataan. Niin, sitä saa jatkettua. Tämänmoinen on komia. Se on treenikki sopivasti alkamassa. Josa vetää. Hyvin mahtuu. Hengittää. Otetaan nyt käsi sitten. Jos menis mustalla teemalla tänään. Noin vaan. On kyllä tyylikäs. Metsi on nykyään ihan Crestin mies. Eikö tää ihan hyvältä näytäkin? Sitten ruvetaan valmistautumaan kisaryhmän reeneihin, niin elektrolyytit sisään, jos ja kun tulee hikoiltua. Mutta laitetaanko hyvä kiertämään? Laitetaan yksi Crestin reppu arvontaa. Arvonnan säännöt. Seuraa tätä kanavaa ja kommentoi mihin sä käyttäisit tätä reppua, niin oot mukana arvonnassa. Arvotaan 18.10. reppu jollekin onnekkaalle. Moro! Eteenpäin, vaan pysykää pystyssä. Eksii hankkeen kiertää. Järkevästi sivuun. Käytettekö liian nopeasti heti alkuun? Näyttää hölmöltä. Niin pysyy hallinnassa homma. Sitten pikkuhiljaa nopeutetaan. Niin hyvä? Let's go. Hyvä elämä menee järkevästi. Josa keksinyt uusia juttuja. Ajulla. Pysyy vähän väistää. Italo sendo menino fio. Vou ficar de quatro, posição que eu fico à vontade. Abre a palma da mão, faz de chicote, vai me bate. Abre a palma da mão, faz de chicote, vai me bate. Me bate, me bate, me bate. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Socadão, socadão. Hyvät lämmöt. Josa keksinyt vähän uusia alkulämmittelyliikkeitä. 5 vuotta menty samoilla ja tänään tuli uutta. Hienot kamat äijät. Eikö? Siinäkin on. On komia.
tärkeää, että ne on myös tyylikkäät ne kamat, mitä käyttää mun mielestä. Helppoa ja kivaa. Sitten sinne vähän isompaa pakettia, etukäti takakäti koukku kanssa. Treenit ohitte. Oli vähän erilaiset. Piti olla alun perin vaparia, mutta nyt oli haikkureenit. Oli hyvät jummat. Vähän erilaiset mihin tottunut. Normaalisti ollut vaparia tiistaisin, mutta nyt Joni veti kaikille haikkua, mutta hyvä pystyäkin ottaa. Vähän vapari teemalla saa vähän soveltaa täällä itse, mutta oli hyvät setit. Huomenna jatkuu sitten.